Kiitoksia. Tuolla Matti Aalto on pyytänyt puheenvuoron. Joo, semmoinen ihan lyhyt puheenvuoro, mutta niin minusta on oikein hyvä perspektiivi tarkastaa yhden asian muuttua, jotta Euroopan unionia olisi erottaa Suomessa. Minä en ole sitten kysymystä niin, että erotamme Suomesta, vaan kylläkin ne olivat semmoisia, että meitä ei siellä haluttaisi pitää. Ja se tulee, jos ajatellaan ihan niin kunnallispolitiikan tasollakin, missä niin kuin noudatetaan näitä EU-kilpailutussäädöksiä ja näin poispäin. Ja minun on hyvin vaikea niin uskoa, että joku Ranska tai Saksa lähettäisi sotajoukkoja tänne Oulun kaupunki ei ole saanut. Mitä helvettiä ne tekisivät, jos Oulun kaupunki ei ole saanut? Ne haluaisivat erottaa meidän terveellisyydestä. Kiitos. Kiitos. Ja sitten toinen puheenvuoro oli Ville Rantasella. Joo, minun kysymykseni on Miguel Lopezille ensisijassa. Tämä nyt menee hieman sivuraiteille ja detaljeihin, mutta varmaankin olet selvillä hyvin Katalonian tämänhetkisestä tilanteesta. Siellä on tällainen separatismiprosessi käynnissä. Niin voiko tämä olla oikeastaan EU:n hajoamisen alku? Se, että yksittäisessä maassa, tässä tapauksessa Espanjassa, tapahtuu tällainen separatistinen liike. Onko tämä mahdollisesti irtautuva Katalonia, onko ne itsenäisyysmieliset siellä, ovatko he sitoutuneet niin kuin EU:ssa pysymiseen vai haluavatko he myös EU:sta pois? Vastaan, että kyllä olen aika pettynyt ja oikeasti täytyy sanoa, että vaikka nyt mediassa on aika paljon kirjoitetaan tästä Katalonian itsenäisyyspyrkimys ja sitä, tämä on erittäin vanha juttu, sitä mitä uusi juttu, tämä on ollut iäriä. Mutta nyt kysymys, voisiko tämä olla yksi niistä merkki? Se totuus on se, että ne, joka suriosa, joka ajavat Katalonian itsenäisyyden, ovat EU-myönteisiä. Siis tarkoitan siitä, että nyt heti, mitä on ollut kysymys, tarkoittaa tänään eilen El Paisia, El Mundo lehdessä ollut se, että Katalonian niin sanottu presidentti, Katalonian presidentti Artur Mas, Hän on vähän niin kuin sanoi, että kyllä, että hän vähän niin kuin yrittää myy se projekti sillä tyylillä, että kyllä, mutta kuitenkin varmaan EU hyväksy meitä siis sillä tyylillä, että alkaa olla huolissaan. Siis tarkoittaa, että ei se ihan noin ole. Täytyy sanoa, että se mitä tapahtui Kataluniassa on tietysti monta asiaa, joka ne liittyy ihan kulttuuriin ja historian asiat, mutta lopujen lopuksi kaikki menee siihen, se tuttu luokataistelut, eli sielläkin on yksi luokka, eli neljäjoukko enemmän vaara, joka tällä hetkellä ne ajatteleissa oiva tilaisuus saivat heidän omaa tasku täynnä. Kiitos. Tiinalle puheenvuoro. Selvä. Ihan vaan jatkaisin tähän, että periaatteessahan se niin kuin siis voisi olla, että jos syntyy uusi valtio, niin sehän ei tietenkään ole sinänsä niin kuin automaattisesti EU-jäsen, vaikka se syntyisi niin kuin tällaista EU-valtiosta. Eli kyllä se periaatteessa olisi mutta mahdollista, mutta todellakin niin kuin siellä Espanjassa se tilanne nyt on, niin kuin Miguel selitti, että erittäin EU-myönteistä porukkaa on siellä ottamassa valta. Pieni mikrokommentti. Jos sama tilanteessa olisi Baskimaassa, olisi varmaan erillä tavalla kuin Kataloniassa. Mutta tämäkin olisi ihan erityyppinen keskustelu. Kiitos. Onko muita kommentteja, kysymyksiä, huomioita yleisön puolelta? Ahan, nyt alkoi nousemaan sieltä. Olkaa hyvä. Kiitos. Lameva Mario, turkulaisena vuodesta 85. Ja mun kysymys on, entä jos Suomi haluaa rahaliitosta eroon? Kannattaako, miten se voisi tapahtua, mitä hyvänsä voisi tullessaan? Entä tiedämme, josta olemme riippuvaisia? Kiitos. Kiitos. Haluatko panelistit vastata näihin nyt esitettyihin teemoihin? Tiina, ensimmäinen, olkaa hyvä. Joo, hyvin laajoja kysymyksiä, jotka vaatisi pitkää keskustelua, mutta yritetään vain lyhyitä. Eli jos Suomi lähtisi EU:sta, no siis tietenkin se todennäköisesti tulisi kalliiksi, se on ihan varma. Ja se on totta, että kun sanotaan, että jos Suomi lähtee EU:sta, niin se maksaa. Mutta silloin pitää myös muistaa, että myös EU:ssa pysyminen maksaa Suomelle.
Eli siis näitä pitää verrata tota, toisiinsa. Ja silloin tota, se kysymys asettuu sillä tavalla, että kumpi on sitten kannattavaa. Ja sitä voidaan tietenkin miettiä sekä ihan taloudellisesti että monesta muusta näkökulmasta. Mutta tota, itse en näkisi, että niinku se, sen kalleus olisi millään tavalla se este. Koska sitten sen jälkeen, kun Suomi pääsisi irti EU:sta ja sitä kautta myös näkisin, että tämä ero on eurosta, koska ei käytännössä olisi mitään järkeä lähteä Euroopan unionista ja jäädä kuitenkin euroon roikkumaan, vaan niin kuin nämä molemmat tapahtuisivat siinä tapauksessa yhtä aikaa. Ja sehän tarkoittaisi sitä, että Suomi pystyisi irtautumaan tästä yhteisestä talouspolitiikasta, jota tällä hetkellä tehdään silleen, että mun mielestä yksi tanskalainen kerran sanoi sen hyvin ytimekkäästi. Eli EU ja euro toimii tällä hetkellä sillä tavalla, että ikään kuin olisi yksi asunto, joka sijaitsee jossain siellä Saksan paikkeilla, ja sen lämpötilaa säädetään sitten sen mukaan, että miten niin kuin sattuu olemaan varpaissa lämmintä siellä Kreikassa ja päässä Suomessa ja sitten kaikkialla siinä välissä ja sitten vedetään siitä jonkinnäköinen keskiarvo ja sen mukaan yritetään pelata. Niin mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Suomessa jäädytään hengiltä ja Kreikassa paistetaan. Ja sitten ehkä jossain siellä Saksan tiedoilla on se kohta, missä se menee oikein. Eli siis tota, tämä on se ongelma siinä. Ei ole mahdollista tehdä sitä. Jos Suomella olisi oma valuutta, jolla se voisi pelata, niin silloin me esimerkiksi tässä tilanteessa ei puhuttaisi siitä, että se sisäisesti pitää tehdä, yrittää epätoivoisesti laskea palkkoja, koska ei voida pelata sitten tota, ulospäin mitenkään. Ei voida niin kuin, alentaa meidän valuutan arvoa, se ei ole mahdollista, koska me ei sitä päätetä. Silloin me voitaisiin päättää se. Ja tota, mä näkisin, että tässä EU:ssa niin se suurin ongelma asettuu sinne euroon tällä hetkellä. Toki monen muunkin. Esimerkiksi just siihen, että EUlle on nyt annettu valtuudet päättää meidän budjetista. Tänä vuonna ei vielä tehty mitään leikkauksia, eikä sieltä saneltu sitä, että mikä meidän niin kuin sosiaalisektorin, paljonko sinne voidaan laittaa rahaa. Mutta se tulee parin vuoden sisällä olemaan se tilanne, että EU sanoo, että Suomi ei voi laittaa lisää rahaa kouluihin. Ne saavat päättää sitä. Ne voivat sanoa, että teidän toi sektori on tuossa ylittynyt, teidän täytyy leikata sitä. Me ollaan annettu se, me ollaan annettu sopimuksessa valtuudet siihen, että EU saa päättää meidän sisäisistä asioista ja meidän budjetista kertoa, koska siinä menee rajat yli. Se päätettiin, sitä ei kysytty kansalta. Kiitos. Ja Miguel. No kysymys, mennään ihan suoraan sinne vastaus. Kysymys on se, että mitä tapahtuu, minkälainen olisi siis Suomi, jos me yhtäänkin olemme pois Euroopasta. No aloitetaan sitä, että täällä on kaksi mahdollisuutta, niin kyllä se, kuvitelkaa nyt, tämä on semmoinen, me tiedämme, no laillisesti, Arjo jo kertoi, että ne asiat eivät ole niin yksinkertaisia, mutta kuvitelkaa nyt, että kaikki tapahtuu jo ja voi olla irti EU:sta, siis ihan täys pois oma itse. Kyllä varmaan on aika alussa erittäin kaoottinen tilanne. Tämä on niin kuin se. Mä en yritä sanoa nyt, että olisi kiva sanoa mahtavaa hyvää ja sitä, mutta todennäköisesti ei, koska se kysymys on se, että ne suurin pääomat, ne tulee olemaan semmoinen, sanoisin, hyvin hyvin vihaisia, joka tarkoittaa, että tulemme kärsimään. Tämä on varmaan, uskon, että se menee aika paljon noin. Nyt joku voi sanoa, no jos toi on se sitten se tilante, miksi sä haluaa olla irti EU:sta, jos sä tiedät jo, että se voi olla huono. Joo. Mutta se kysymys on se, että yleensä silloin kun me haluamme muutoksia, nämä muutoksia ei voi tapahtua ihan paikasta toiseen. Eli jos lähdemme irti EU:sta, kyllä mä uskon, että alussa tulee olemaan vaikea. Vaikka oli vaikea silloin 90-luvulla, silloin kun meidän kauppasuhteet oli muuttuvan radikaalisesti. Ja oli vaikea. Ja oli pakko rakentaa tämä Suomi, joka valtamatta me olemme ihan iloisia, missä on tullut, mutta kuitenkin. Eli kyllä mun mielestä se alussa vaikea, ja vaikea tarkoittaa vaikea kaikille, mutta kun ajatellaan, että ne ihmiset, jotka voi huonosti nykyään, ja heidän puolestaan, mitä kenestä mä puhun, heille, jotka menee huonosti, ei välttämättä mene paljon huonompi. Siis tarkoittaa. Siis ne syyt, mitä nyt on,
miten me ne kuuluu sille liittyy monet, mistä ne liittyy tämä EU-valta. Mutta ne, joka katsii, niin tietysti tulee olemaan nämä suurit firmat, ne, joilla on ne suurit rahaloppi, ne, joka katsii. Joka se tarkoittaa sitä, että mekin tietysti muut, me tulemme katsomaan epäsuoraan, että niiden viha varmaan kohdistuu meihin. Mutta todennäköisesti sitä mä näen, että todennäköisesti syntyisi semmoinen vähän niin kuin, mä yhdistän vähän äsken keskustelua, mä uskon, että syntyisi semmoinen uusi soilainen ajattelu, joka me varmaan vie, että voimme rakentaa parempi Suomi. Eli kyllä, pitää varmaan, se varmaan yksi askel, en tiedä, onko se taksepain, mutta sivuntain, että me voimme ottaa vaan vauhtia loita asia, joka ne alkuun huonosti rakennettu. Se on vähän niin kuin puu, kun kasvaa, että varilla kyllä meidän pitää tehdä muutama juttu, että tämä jopa kaataa sitä ja loita sitä uudestaan. Eli kyllä. Kiitos. Ja Arjo vielä sama kommentti. Niin, jokainen poliitikko on aina osannut sanoa sen, että tekemäni ratkaisu on ollut ainoa oikea ja mitään muuta vaihtoehtoa ei ole. Tätä EU-jäsenyydestä eroamista tai eurosta eroamista, sen kustannuksia ei saa liioitella. Tietysti kun on tehty huono sopimus, niin se aiheuttaa vahinkoa. Ja sitten joutuu maksamaan vahingonkorvausta tavalla tai toisella. Varmasti EU-sta eroaminen alkuvaiheessa voi tuottaa jotain kustannuksia Suomelle ja samaten erityisesti eurosta eroaminen, mutta yhtä hyvin voidaan kysyä, että kuinka paljon nämä suomalaisen veronmaksajan kustannukset kasvavat, jos jatkuu pitkään tämä jäsenyys EU-ssa tai eurossa. Sitä voi jotenkin laskeskella, mitä se on, mutta kukaan ei varmaan tänä päivänä pysty antamaan mitään täsmällistä summaa tai edes luotettavaa arviota, paljonko nämä erot maksaisivat. Mutta korostan sitä, että sitä ei kannata liioitella ja sen uhan alla pysyttäytyä kynsin ja hampain huonossa liitossa. Ja sen lisäksi kyllä se huomioon, että ei välttämättä ole niin huono, koska silloin kun joku haluaa lähteä pois, heti ne järjestetään, elä nyt lähe. Sitten tulee olemaan, se on vaikea lähteä pois, eli jos on vaikea, se tarkoittaa, että siinä voi olla joku syy, ja se syy voi olla, että kannattaa lähteä, se tarkoittaa, miettikä se. Niin jäi vielä se sanomatta, että nykyisessä EU-perussopimuksessahan on siellä loppupäässä sitten nimenomainen säännöskin tämmöisen eroamisen varalta, että siinä vaiheessa sitten EUn nämä asianomaiset virkamiehet käynnistävät sitten eroavan jäsenmaan kanssa neuvottelut siitä, että miten tämä eroaminen käytännössä sitten tapahtuu ja missä aikataulussa, että sen ei yleensä tapahdu sitten, jos se menee tuollaan sopimuksen mukaan, niin ihan kertaheitolla, vaan siinä on sitten joku tietyt siirtymä, miten kauan tietyt sopimukset ovat edelleen sitovia, että sieltä ei sillä tavalla ihan kertaheitolla niin vaan pääse eroonkaan. Eri asia on tietysti sitten, että eräs tapahan on vaikuttaa EUn haittatekijöihin on se, että jättää yksinkertaisesti noudattamatta EU-sopimuksia tai tulkita niitä oman mielensä mukaan niin kuin isot valtiot tekevät. Ja siinä vaiheessa, jos eroon päädytään, niin varmasti sitten nämäkin metodit tulisivat itse kuvakin jäsenvaltiolla helposti käyttöön. Kiitos. Muutama puheenvuoro.